Pelikanssin kahden kotiottelun ja välissä Vaasaan suuntautuvan vierasretken sisältävä peliviikko käynnistyy tänään täällä Iskuareenassa kello 18.30 Tapparaa vastaan. Hallitsevan Suomen mestarin ja tuoreen CHL-finalistin kohtaamista ennakoimassa Tappara kasvatti ja kahden ottelun pisteputkessa paahtava pelikanspuolustaja Saku Salminen. Millaisia ajatuksia Pistelingon mielessä pyörii ennen tämän illan koitosta? Joo, kova kamppailu varmaan tulee. Tapparakin päässyt vähän vaikean syksyn jälkeen parantamaan peliä ja meillä ehkä vähän vaikeampi jakso, niin tiukka peli tulossa. Pelikanssi viime viikko se piti sisällään 3 matsia, joista tappiot Luko ja Kalpan vieraana sekä sitten perjantain kotivoitto KK:sta tuossa Lahden jäähallin 50-vuotisjuhlaottelussa. Miten summaisit nuo menneen viikon väännöt? Tiukkoja pelejä kaikki, mutta harmittaa tietenkin, että niinku 6 pistettä jätettiin siihen pöydälle. Kaikki ne tai molemmat hävityt pelit oli ihan voitettavissa ja ehkä kaatui sitten vaan enemmän meidän omiin virheisiin. Yksi tämmöinen valmennukselta saatu viesti oli, että nyt pitää palata niin sanottujen perusasioiden äärelle. Mitä ne perusasiat on tässä vaiheessa, kun kautta jo yli puolet takana? No kyllä se varmaan lähtee niin kuin ihan kamppailupelaaminen ja luistelu. Luistelu tuo joka tilanteeseen, niin ne on kuitenkin ollut oikeastaan koko kauden meidän peruskiviä tuossa pelaamisessa, niin mä sanoisin, että ne on niin kuin ne tärkeimmät asiat, mihin pitää palata. Sä tulit täksi kaudeksi Tapparasta tänne Lahteen ja pelikanssiin. Millainen summaus omasta alkukaudesta ja ehkä juuri viime aikojen otteesta? Alkukausi lähti oikein hyvin ja pääsi pelaankin enemmän mitä varmaan tullut koskaan pelattua liigatasolla. Sitten porukkaa rupesi vähän tervehtyä ja muuta, niin ehkä peliaika vähän tippui, mutta nyt en taas päässyt tietenkin harmittavien loukkaantumiseen sun muiden takia nyt. Pelaa vähän enemmän, niin nyt on oikein hyvä putki menossa. Tänään noiden perusasioiden äärelle pitää toden totta palata ja niiden pitää olla balanssissa ja pelivireen muutokin tapissa, kun CHL-finalisti Tappara saapuu tänne Iskuareenaan. Mitä ajatuksia, pelaajanostoja tai jotain kenties sisäpiiritietoja sulla on kirvesrinnoista ennen tätä iltaa? Sisäpiiritietoa nyt varmaan ei ihan hirveästi ole, mutta kaikki oikeastaan tietää, että mitä sieltä odotetaan. Ne pelaa, Tappara pelaa oikein tiivistä peliä. Pelaa tosi kurinalaista ja on tosi vaarallisia sitä, kun ne kääntää sitä toiseen suuntaan. Joukkueen edellinen keskeinen kohtaaminen se päättyi vajaat pari viikkoa sitten. Tappara 1-0 voittoa. Jorsti Lehterä tuossa ottelussa voittomaalin laukkuen ja Janne Grönvallilta ilmeisesti pölli tämän tuplamäntä tuuletuksen. Sullakin on tämän kauden ja koko liigauran maalitili avattu, niin jos se toinen vielä tulee, niin lupaatko kenties jotain spesiaalia elehdintää siihen kaupan päälle? Katsotaan mitä keksitään. Se oli viime kerrallakin niin yllätys, että mä tein maalin. Niin voi olla, että mä vaan yllätyn sitä, että se kiekko lipuu maaliin. Katsotaan mitä tulevan pitää. Kiitos paljon Saku ja tsemppiä läpi. Kiitos.